Oikein ihanaa tiistai-huomenta sulle ja lämpimästi tervetuloa tänne Markkinointikollektiivin aamukahviseuran pariin. Mä olen Henttusen Neainika täältä Markkinointikollektiivilta ja pidän susta huolta tänään tuolla chatin puolella. Käyhän sinne huikkaamassa, että mistä saat sun linjoja tänään availu. Ja siellä on myöskin ensimmäinen polli vastattavana, eli käy jättämässä sinne sun vastauksesi, niin katsotaan tuloksia ihan kohta. Tänään aamukahviseurassa kurkistetaan pitkäaikaisen yhteistyön kulisseihin, siihen, mikä tapahtuu, kun mainostoimisto ja asiakas rakentaa yhdessä kestävää, mutkatonta ja tuloksellista suhdetta. Näkökulmia aiheeseen tulee antamaan Olli Haveri Poikkeukselta, Tuomas Mattelmäki Vello Kakkoselta ja suunnittelija Juho Jalagin. Ennen kuin hypätään päivän aiheeseen, niin kerron sulle vielä terkkoja meidän pääyhteistyökumppanilta myynnin ja markkinoinnin ammattilaiset MM-maalta. Heillä on tulossa tapahtumakalenterissa 4. syyskuuta tämmöinen innostava ja ihana tilaisuus, joka kerää joukon alan tekijöitä innostavaan iltapäivään myynnin ja markkinoinnin merkityksiä ja tulevaisuuden teemojen äärelle. Tapahtuma on MM-maan 130-vuotisen taipaleen juhlintaa ja he haluavat toivottaa sinne tervetulleeksi kaikki myynnistä ja markkinoinnista syttyvät. Mä laitan tuosta kohta lisätietoja chattiin, eli käy lukemassa tarkemmin ja ilmoittaudu ihmeessä kick-offiin mukaan. Näillä puheilla voisin tässä kohtaa ottaa lavalle mun kollegan Sanna-Kaisa Koiviston sekä meidän päivän vieraat, niin lähdetään päivän aiheeseen ja oikein lämpimästi tervetuloa Juho, Olli ja Tuomas. Kiitos. Kiitoksia. Huomenta ja tervetuloa kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Sanna-Kaisa täältä Markkinointikollektiivin puolelta. Olli, sä oot napannut tähän tänään nyt mukaan keskusteluun itsesi lisäksi suunnittelijan Juhon ja sitten teidän yhden pitkäaikaisista asiakkaista Tuomaksen. Miksi päätit, Olli, että tänään tullaan tämmöisellä konklaavilla keskustelemaan? No, me ollaan tehty todellakin kumppanuutta pitkään, eli varmaan niin kuin sen vajaa parikymmentä vuotta näiden kahden kanssa. Tosiaan kulunut tietysti monta muutakin, mutta mä luulen, että he ovat oikeita ihmisiä kertomaan siitä niin kuin käytännönläheisestä tekemisestä ja ehkä sanoisi, niin kuin se historia on sellainen, että se kyllä niin kuin tukee näitä vieraita. Kyllä. Lämpimästi tervetuloa Olli. Tervetuloa myös Tuomas. Olet tällä hetkellä Vello Kakkosen toimitusjohtaja ja edustat tänään nyt sitten semmoista asiakkaan näkökulmaa, kun puhutaan kumppanuuksista ja pitkäaikaisista yhteistyöstä, erityisesti markkinoinnin saralla, niin miksi sun mielestä tämmöisestä aiheesta on tärkeää jutella? Kyllähän mä uskon, että tämä voi kuulijoille tuoda sitä ymmärrystä nimenomaan, mikä tämä niin kuin ydinaihe on, että miksi tämmöinen pitkäaikainen kumppanuus voi olla hyvä. Tietysti aina asiakkaat katsoo hintaa ja katsoo sitä tehokkuutta ja tulee mieleen, että pitäisi kilpailuttaa useasti, eikä se sitä poista, etteikö näin voi tehdä. Mutta tämä luo hyvän näkökulman siihen, että miksi tämmöinen pitkäaikainen kumppanuus on omasta näkökulmasta ollut tuloksekas. Joo. Hyvä, tervetuloa Tuomas mukaan. Juho, sä olet suunnittelija ja olet toiminut pitkään Poikkeuksella ja muussakin rooleissa, mutta erityisesti nyt tätä aihetta ajatellen, niin suunnittelijan näkökulmasta, miksi on sun mielestä hyvä, että kumppanuudet on pitkäaikaisia ja oppii tunteen asiakasta hyvin? No ihan normaali hyödyt pitkäaikaisesta kumppanuudesta missä tahansa on tietysti se, että siihen syntyy jonkunnäköinen luottamus ja tapa toimia, mikä tietysti helpottaa aika paljon ihan käytännön tekemistä kaikissa hommissa. Tämä on ehkä mullekin sillä tavalla pisin kumppanuus, että tästä on aika helppo eritellä semmoisia niin hyötyjä suoraan käytännönläheisesti. Hyvä. Meitä on tässä siis oikea joukko keskustelemassa. Ennen kuin mennään päivän aiheeseen ihan tosi syvälle, niin Olli varmastikin hyvä vähän tähän alkuun kertoa, että miksi sulla on tällainen näkökulma tähän, että ei pelkästään Vellon kanssa tai Tuomaksen kanssa, mutta myös muuten niin kumppanuudet on päätyneet olemaan pitkiä. Niin haluatko sä vähän kertoa siitä, että
kuinka pitkiä kumppanuuksia sulla on sitten muidenkin asiakkaiden kanssa ollut ja mitä haluaisit niistä nostaa erityisesti esille, jos laitetaan toi näkyville tuosta tuo sun yksi slaidi, mitä toivoit, että käytäisiin läpi? Joo, siinä on tuommoisia pitkäaikaisia kumppaneita, joista mä uskon, että me ollaan onnistuttu siinä kumppanuuden rakentamisessa ja kehittämisessä ja ylläpitämisessä. Ja jos ajattelee Destiaa, Suomen suurin infralight-palveluyhtiö, niin yli 15 vuotta kumppanuutta. Nicorette ihan tuommoisessa esimerkkinä niin aivan oikeastaan ihmeellinen ja hyvin onnekkaita ollaan oltu, että saatu heidän kanssaan toimia 20 vuotta Suomessa, noin 10 vuotta Ruotsissa, mutta sitten tuosta niin aikajanalta näkee, niin 5 vuotta Tanskassa ja Norjassa, joka tarkoittaa sitä, että se kumppanuus onkin sitten kehittynyt ja aivan valtavasti, ja se on edelleen todella tiivistä ja todella niin kuin antoisaa. Semel on Pohjoismaiden johtava taksialan tietojärjestelmän toimittaja, ja 20 vuotta tehty sinne erilaisia töitä, ja edelleen koko ajan on jotain hyvää siellä tekeillä. Vello Kakkonen, eli toi Tuomaksen yritys, missä Tuomas on niin kuin semmoinen 7 vuotta suurin piirtein, ja Vello Kakkonenhan on tuo hengitysterapialaite. Ja siellä on tietysti siis isompia ja pienempiä yrityksiä. Nordqvistin on pakko sanoa, on ollut ihan poikkeuksen alkuajoista lähtien. iCare 10 vuotta, Johnson & Johnson on myös joku 10 vuotta. Ja se mitä tehdään tonne, tai mitä ne on ne kumppanuuden aiheet ollut, niin siellä on ihan tuossa alhaalla lukeekin, niin hyvin laidasta laitaan kaikenlaista tekemistä. Ja nämä on ehkä semmoisia, niin kuin tällä perusteella mä nyt uskalsin tähän tulla puhumaan kaikille tästä aiheesta. Eli siellä ollaan oltu äärimmäisen onnekkaita, mutta myöskin me ollaan siitä ihan kumppanuuden perusasioista saatu kiinni. Ja nuo vuosiluvut mun mielestä niin kuin alleviivaa sitä. Kyllä, joo. Napataan tähän kaikki näkyville jälleen kerran, mutta puhuitkin tuosta, että olette saaneet niin kuin ne peruspilarit kuntoon, niin lähdetäänkö käymään läpi niitä? Mä tiedän, että niitä on tavallaan kolme, mistä tänään halusit puhua, ja ensimmäinen, minkä olet nostanut tuossa etukäteiskeskustelussa esille, on niin kuin se, että teillä on tekijöillä suora yhteys teidän asiakkaisiin, niin miten teidän kumppanuudet siis käytännössä tämän osalta sitten toimii, ja miksi se on ollut hyvä? Se tuo tehokkuutta ja helppoutta sinne, niin kuin, totta kai kommunikaatio, mutta kun sitten välistä lähtee pois oikeastaan, en sano turha, koska turha projektipäälliköt, plannerit, mitkä ikinä, ei ole turhia ollenkaan, mutta näissä isossa osassa tässä arjen tekemisessä, nimenomaan siinä, kun joka päivä tehdään jo jotain asiaa viikosta toiseen ja kuukaudesta toiseen, niin siinä sellainen niin kuin välitön, hyvin matalalla kynnyksellä kontaktointi ja suoraa tekijää, niin se tuo kyllä semmoista tehokkuutta siihen, että mä en oikein tiedä, niin kuin mikä muu siihen toisi samalla tavalla sitä. No toi on tietysti semmoinen, mistä Juho osaa omalta kohdaltaan varmastikin sanoa jotain, koska on toiminut tässä näin. Joo, se on siinä asiakkaan suoraan toimissa, niin ei sitä voi oikein verrata semmoiseen muuhun, että jos sä saat suoraan vaikka briefi asiakkaalta suoraan, niin onhan se ihan eri asia. Että riippuu tietysti vähän projektin koosta, että jos se nyt on jättimäinen, niin totta kai saat täällä projektijohtoa ja muuta, mutta tämmöisissä niin kuin ihan keskisuurissa asioissakin, niin kyllä mä koen suunnittelemaan ymmärtäväni asiakasta, joka taas tuntee omaa liiketoiminnansa parhaiten, että mitä hän haluaa ja tarvitsee, että joissakin tapauksissa pahimmillaan voi tulla kuitenkin rikkinäinen puhelin, kun jokaisessa meissä asuu vähän suunnittelija siinä välissä, joka sitä kertoo eteenpäin ja niin poispäin, niin itse kyllä koen, että se pysyy paremmin siitä, mistä aloitetaan, niin sinne loppuun asti se sama asia. Että se on niin kuin aika konkreettinen tuommoinen esimerkki siitä toimista suoraan. Ja totta kai siihen on helpompi myös reagoida nopeammin sitten. Kyllä, tuosta asiakkaan näkövinkkelistä voin allekirjoittaa tuonne, että tuo on ehkä niin kuin keskeinen tekijä siinä, mitä Olli nosti esiin siinä arjen helppoudessa, koska elämä on aika paljon sitä arkea ja sitä, että aina tulee pieniä muutoksia tai pikkasen isompia muutoksia ja yleensä aina ne pitäisi olla tehty eilen.
niin silloin, jos siinä on tämmöinen suora yhteys ja hyvä luottamus, niin silloin ne vaan yleensä aina onnistuu paremmin. Joo, ja ihan siis kokeneetkin tekijät, jos briefaa, mutta niin kuin Juho sanoi, niin sen nostan vielä esille, että siellä tosiaan helposti on sitten oma näkemys mukana, ja tästä mä olen esimerkiksi saanut Juholta paljon palautetta tästä, että se briefi, niin se ei sitten loppujen lopuksi ollutkaan ihan sellainen, mitä sitten jälkikäteen Juho kuuli, että asiakas on antanut. Eli käytännössä se suora kontakti, niin siinä vaikka olisi osaamistakin niihin asioihin, niin siltikin se helposti muuttuu rikkinäiseksi puhelimeksi. Että kyllä Juho tuossa oli täysin oikeassa. Joo. Onko tämä Olli ollut teille niin kuin alusta asti toimintamalli vai oletteko te päätynyt tähän toimintamalliin jonkun toisen toimintamallin kautta? Kyllä se on alusta lähtien oikeastaan ollut. Se todennäköisesti on johtunut siitä, että kun tämä on aloitettu poikkeus 1 miehen toimistosta ja 2 miehen toimistosta, tai niin kuin on kasvanut 2 miehen toimistoksi ja siitä eteen niin kuin isommaksi, niin sehän on ollut niin kuin päivänselvä asia, että itse on ollut ne kontaktit. Ja silloin se toimintamalli onkin varmaan sitä kautta vaan tullut niin kuin sinne arkeen ja sinne rutiineihin, ja se on ollut helppoa. Että tietysti, joo, no kyllä se tietysti se tekijöiden pitää olla silloin aika kokeneita, että se onnistuu, ja pitää niin kuin ymmärtää ne asiat, koska ei asiakkaalla todellakaan aikaa selittää niitä asioita niin kuin perusasioita juurta jaksain, vaan silloin se kokemus tuo siihen sitä nimenomaan sen ymmärtämyksen siihen mitä asiakasta haluaa. Kyllä. No sitten jos palataan ehkä tähän pilariin vielä myöhemmin, mutta napataan nämä muutkin pilarit tähän keskusteluun mukaan, niin olet puhunut siitä, että tämä teidän tapa on myös sitten kustannustehokas ja erityisesti se tuo sitten myös näille kumppanuuksille kestoa, niin mitä haluaisit siitä kertoa, Olli, tarkemmin? No joo, kyllä se tietysti on niin, että mitä matalampi rakenne yrityksessä on, niin totta kai se tuo kustannustehokkuutta, koska siinä niin kuin kustannuksia häviää välistä. Toki niin kuin, tämä on helppoa tämmöisessä niin kuin keskisuudessa tai pienessä toimistossa. On paljon helpompaa säätää sitä rakennetta johonkin. Isommassa yrityksessä tarvitaan erilainen rakenne, se on päivänselvä asia, mutta ehkä se nyt onkin sitten pientä ja keskisuurten kilpailuetu, että pystytään pystytään säätämään ehkä sitä yrityksen rakennetta johonkin. Että kyllä se niin kuin, sillä tavalla se rakenne kyllä tuo ehdottomasti kustannustehokkuutta siihen. Ja totta kai se tuo nopeutta. Siis se, että jos on vähemmän portaita, joita niin kulkea, niin totta kai se on nopeampaa siinä. Kyllä. No Tuomas, jos ajattelet asiakkaan näkökulmaa, tässä olet ollut eri organisaatioissa, jotka on tehneet poikkeuksen kanssa yhteistyötä, niin kuinka iso tekijä tämä on ollut sulle siinä valinnassa, että keiden kanssa lähdetään tekemään yhteistyötä? Kyllä se varmaan keskeistä, tai on todella keskeistä, että oikeastaan tarina alkaa jo tuolta, oliko se vuonna 2004, jos muistan vuosiluvun oikein. Se on Pfizerilla. Ja etittiin semmoista tehokasta ja joustavaa paikallista kumppania. Kyseessä oli Rogaine hiustenlähtölääkkeen lanseeraus. Se oli muistaakseni silloin niin kuin poistunut reseptiltä ja tullut itsehoitoista. Pystyttiin sitten alkaa markkinoimaan ja siihen tarvittiin sitten semmoista niin kuin paikallista toteuttajaa. Ja silloin oli tietysti taas kiire muistaakseni yleensä ja olisi tarvinnut asiat olla jo valmiina. Ja sitten en edes muista mitä kautta tämä kontakti löytyi, mutta siitä se niin kuin jäi päälle, koska silloin se lupaus tuli niin kuin heti silloin niin kuin toteen, että hommat syntyi nopeasti ja joustavasti. Sen oikeastaan siitä muistan, niin siitä se lähti käyntiin. Ja kyllä se on niin kuin siinä ihan keskiössä ollut ja ollaan varmaan tämän saman niin kuin teeman ympärillä, että silloin kun se arki sujuu hyvin, niin silloin yleensä niin kuin suuri osa asioista sujuu hyvin. Mä oikeastaan ehkä niin kuin 3 asiaan mä itse. Eli se on tehokkuus, syntyy siitä matalasta hierarkiasta ja kokeneista tekijöistä. Sitten toisaalta joustavuus, tämä Ollin kumppanimalli, että sieltä löytyy erilaisia tekijöitä verkostosta erilaisiin tarpeisiin ja myöskin skaalautuvuutta tarvittaessa.
ja ne on niin kuin hyvin valittuja tekijöitä, niin se tulee joustavuutta. Nämä kaksi asiaa sitten toisaalta mahdollistaa sen niin kuin arjen toimivuuden, joka tuo helppoutta. Se on oikeastaan tämä tehokkuus ja joustavuus on yhtä suuri kuin tietyllä tavalla. No, mikään ei ole koskaan helppoa, mutta helpompaa. Ja sitten kun nämä on kunnossa, niin se itse asiassa mahdollistaa myös vähän oppimista siinä samalla, eikä ihan vähääkään, koska sitten sitä aikaa voi jäädä siihen, että niin kuin yhdessä opitaan, koska sitten myöskin poikkeus niin kuin oppii aina syvemmin sitä asiakkaan liiketoiminnan dynamiikkaa, joka on ihan olennaista siihen, että sitten osataan niin kuin nopeammin tehdä niitä niin kuin ratkaisuja, mitkä sitten on niin kuin järkeviä. Kyllä. Ja sitten tietysti vielä se täytyy sanoa, että niin kuin Tuomaksen kanssakin, mutta niin kuin monien asiakkaiden kanssa, niin mehän sparraillaan niitä ajatuksia niin kuin kohtuu, miten mä sanoisin, niin kuin matalalla kynnyksellä, mutta myöskin silleen hyvin niin kuin ilman mitään niin kuin pidäkkeitä. Siis niin kuin, ja se on ehkä semmoista niin kuin, vähän niin kuin keskustelun omasta ja se on hyvin tuommoista niin kuin energisoivaa se, että saa niin kuin pallotella niitä ilman sen kummempia niin kuin odotuksia edes, vaan se on nimenomaan semmoista pallottelua. Se on myös ollut aika hedelmällistä, mä koen sillä tavalla sen. Tuosta, että mitä Tuomas sanoi, että kun on paljon erilaisia osaajia, suunnittelijoita ja muuta, niin tähän toimii molempiin suuntiin kumppanusta. Kun sä rupeat suunnittelemaan jotakin, niin se on aika helppo, kun mä tiedän jo aika pitkältä ajalta, että niitä asioita, mitä en osaa tietenkään itse tehdä tai omaa aluetta, niin mä tiedän, että mitä kaikkea siellä pystyy tekemään. Eli siellä on niin laaja kuitenkin muiden kumppaneiden verkosto kanssa, että sä pystyt suunnittelemaan oikeastaan ilman rajoitteita. Niin, ja toiseen suuntaan se, että kun mä tarvin Juhoa johonkin työhön, niin Juho saa kyllä aika vapaat kädet sen takia, että se kumppanuus on niin pitkä. Mä tiedän, mitä mä sieltä niin kuin haen ja mitä mä niin kuin odotan. Ja silloin Juho saa tehdä sen, mitä Juho parhaimmillaan suunnittelee tekee. Ja ne tulokset on sitten niin kuin taas ihan erilaisia kuin se, että pitäisi niin kuin ohjata johonkin suuntaan enemmän. Ja noin. Kyllä se niin kuin semmoinen out of the box thinking ja semmoiset ratkaisut, ne tulee tällaisesta, mä uskon. Ja se on taas yksi tehokkuuden niin kuin mittari se, että kuinka helposti, kuinka nopeasti saadaan tällaisia. Ja tämähän toimii siis hyvin niin kuin pienille yrityksille. Mehän saadaan tosi nopeasti, tosi laadukasta läpi. Isompien yritysten tarve voi olla erilainen, mutta silloin me pystytään myöskin tuomaan sinne hyvin tehokkaasti sitä. Että kyllä se, tai ainakin mä koen sen niin, että Juholla on tuossa niin kuin semmoinen hyvin mielekäs, niin kuin, tai toivon ainakin, että on hyvin mielekäs tekemistä tuo suunnittelu tämän niin kuin formaatin avulla. On se niin kuin täysin stressitöntä. Kyllä on ihan päivänselvä, että se on mukavampi suunnitella silloin, kun sä saat vapaat kädet siihen hommaan ja sulla luottamus toimii. Niin, joo, just näin. Joo. Luottamus molempiin suuntiin, se on tärkeää, kyllä. Kyllä, toi itse asiassa varmaan semmoinen ihan, jossain kohtaa Olli sanoit sitä, että pidäkkeettömästi niin kuin sparraillaan asioita ja se on, niin kuin, se on tietysti tosi tärkeää, se luottamus rakentuu sit tietysti ajan myötä ja niin kuin syvenee silloin, kun asiat menee hyvin ja siitä asiakkuuden pituudet varmasti kertoo. Mutta siinä on minusta tärkeä tekijä siinä niin kuin avoimessa suhteessa niin sanotusti, joka on pitkä kuitenkin, niin on se, että sitten jos tulee semmoisia töitä tai tarpeita, jossa sitten käytetään jotakin muuta kumppania, niin ei se ole niin kuin este ja se ei niin kuin, eikä asiakkaalle, ainakaan henkilökohtaisesti ei ole syntynyt sellaista niin kuin, ajatusta tai jollain tavalla, että olisi pakko käyttää, että tulisi velvollisuus käyttää niin kuin poikkeusta, mutta se, että on käytetty poikkeusta niin paljon, niin kertoo siitä, että suurimpaan osaan on löytynyt niihin tarpeisiin se ratkaisu, mutta sitten jos on joku erikoistarve tai joku muu tarve tai joku muu tilanne, niin ei se niin kuin riko sitä suhdetta, vaikka siellä välillä käyttäisikin muita. Eikä se tunnu siltä niin kuin taas meidänkään puolella. Siis se, jos ajatellaan kumppanuutta, siis ihan oikeaa kumppanuutta, niin ei se voikaan olla semmoinen, että siinä niin kuin kynsihampaan vedetään kiinni jostain asiasta, varsinkin jos sä tiedät, että tuohon löytyy parempi ihan varmasti tuosta joku, se voi olla mitä tahansa työ, jos se siltä tuntuu, niin kyllä se täytyy hyvin niin kuin
avoimesti pystyy kertomaan puolia toisin. Siinä, koska se kuitenkin vähän kliseisesti kyllä, mutta siis se asiakkaan ja kumppanin onnistuminen, niin sehän on se, mikä lisää työtä tuo. Niin silloin niin kuin se olisi aika torpedoivaa, niin kuin, tai torpedoisi ehkä tätä kumppanuusajatusta, että yrittäisi niin kuin väkistä hänkeessä niin jotain, mikä ei sitten, niin kuin, tai olisi epävarmuutta tai jotain. Se on eri asia, voidaan lähteä kokeilemaan, pilotoimaan jotain asioita, ja se on taas ihan oma juttusa, mutta niin kuin Tuomas sanoi, niin se on, ainakin me ollaan pyritty siihen, että siitä ei tule mitään sellaista tunnetta, että niin kuin, että avoimessa suhteessa niin olisi jotain sellaisia pidäkkeitä, niin ei, vaan se on ihan, toi on ihan niin kuin tarkoituksellinenkin asia kyllä. Joo. No hei, sitten napataan vielä kiinni tähän kolmanteen pilariin, mitä ennakkokeskusteluissa käytiin läpi, että mitä se kumppanuus, hyvä kumppanuus, mitä kaikkea se sisältää, niin mainitsit Olli silloin, että te pystytte varaamaan niin kuin tällä toimintamallilla resursseja myös sitten niihin kiiretilanteisiin. Tässä on tullut jo useammasta suusta, että usein se tarve on asiakkaalla sitten jo eilen pitäisi olla valmista, niin miten tämä teidän toimintamalli nyt sitten auttaa siinä, että te pystytte näihin pikaisestikin tarttumaan? Miten te olette sen rakentanut? No, tämä on hyvin käytännönläheistä, mitä nyt seuraavaksi kerron, mutta siis ihan yhtä tärkeintä oikeastaan, koska niinhän se tapahtuu. Mutta meillä on käytössä tämmöinen Monday projektihallintatyökalu, ja sinne luotiin semmoinen pipeline-malli. Ja silloin kun Tanskaan aloimme tekemään töitä ja se Tanskan kumppanuus aukesi, niin sieltä tuli, tai sinne Kööpenhaminaan tuli meidän projektipäällikkö Pia Pannula, ja Pia oli taas tuttu Mandayn kanssa, pystyi jalkauttamaan se meidän toimintaa tosi nopeasti. Niin sieltä löytyikin semmoisia niin kuin hyötyjä, joita en ollut osannut edes ajatella. Ja tämä pipeline oli yksi semmoinen, joka niin kuin hyvin helposti, niin kuin, tai sanotaan, että asiakkaalle helposti toimii tämmöisenä resurssivarauksena tai ennakkovaroituksena tämmöisenä, niin kuin, ja silloin me aika niin kuin pienellä työllä tiedetään, että milloin pitää varata resursseja. Ja sitten se taas tarkoittaa sitä, että kun se kumppanuus on jatkunut jonkun matkaa, niin me pystytään aika helposti niin kuin myöskin arvioimaan sen resurssin määrä tai laatu. Ja silloin esimerkiksi, jos sinne tippuu joku luovan suunnittelun homma, ja se näyttää siltä, että siihen tarvitaan Juhoa, niin mä pystyn heti ilmoittamaan Juholle, että 3 viikon päästä varaa viikkoaikaa tähän ja niin kuin tällä tavalla. Eli niin kuin mahdollisimman helposti, tai mahdollistettiin niin kuin mahdollisimman helpoksi asiakkaille se, että pystyvät niin kuin antamaan meille niin kuin heads upia siitä, että on tulos jotain. Ilman sitä, että tarvitsee niin kuin käyttää siihen kauheasti aikaa vielä, koska aika usein se on niin, että ne kaikki ei ole ihan niin kuin briefiä varten, ei ole edes tiedos vielä, vaan ne saattaa olla, että ne tulee vasta myöhemmin, mutta se helpottaa niin kuin meidän molempien kumppanin ja meidän niin kuin elämää se, että meillä on tämmöinen niin kuin heads up-järjestelmä. Ja tosiaan niin se on tullut ton niin projektihallintaohjelmiston myötä, mutta tosiaan niin se otettiin käyttöön vasta, se on suurin piirtein 5 vuotta sitten tämä malli. Et muuten se oli niin kuin manuaalisempaa, mutta niin ehkä vei enemmän aikaa aikaiset kumppanipuolet. Nyt se on, tai sen pitäisi olla todella helppoa sen. Miten Juho kommentoit tätä suunnittelijan näkökulmasta? Joo, tälleen yhden miehen tekijänä mähän teen muillekin asiakkaille kuin poikkeuksille töitä, ja sitten kaikilla on vähän erilaisia projektihallintoja. Ihan käytännössä, että mitä kautta jaetaan tiedostot ja missä pidetään kalenteria. Ja kyllä tuosta voi Ollille kyllä allekirjoittaa, että yhtään kertaa ei ole tullut sellainen tilanne mun mielestä, että nyt ei kerkeä tehdä, koska se on niin kuin aika hyvä tsekata ihan maanantaina katsoo sieltä, niin sen kyllä näkee. Ja sitten voi muistella vielä, että tuleeko tästä briefiä milloin, mutta ne on kyllä niin kuin saman tien mun nähtävillä, sieltä pystyy varailemaan, että tuossa kohtaa on tulossa jotakin. Ja sitten, mikä nyt ei tuohon liity suoraan, mutta siihen yleiseen tehokkuuteen on sekin, että kun on tehnyt pidempään, niin Olli tietää aika hyvin, oikeastaan paremmin tuntuu tietää välillä kuin minä, että minkä ajan joku ottaa multa suunnitella. Tai sitten se on vaan, että haluat, että mä teen sen nopeammin, mutta kyllä se ihan käytännössä tuntuu, että meillä on aika sama näkemys ajankäytöstä.
Juuri näin, ja sitten yksi mikä siinä on mun mielestä vielä tärkeä pointti, kun nyt puhuttiin tänään aamulla kumppanuudesta, niin se on kumppanuus myöskin tuonne niin kuin Poikkeuksen ja Juhon välillä, eli sitä pitää kunnioittaa ja sinne pitää antaa mahdollisuus toimia parhaan mahdollisella tavalla, ja mun mielestä se, että me pystytään niin kuin varaamaan Juhon aikaa etukäteen, niin se on mun mielestä reilua, ja sitten niin pitkä pätkä kuin tarvitaan, niin se ei ole semmoista, niin kuin, että niin kuin mikään nollatuntisopimus, vaan se on nimenomaan sellainen, että Juho tietää, että toi viikko on varattu, niin silloin mulla on taas todella helppoa toimia siinä. Tuomas, miten sä kommentoisit tätä asiakkaan näkökulmasta? Onko tämä helpottanut teidän yhteistyön toimivuutta, että on tällainen heads up-järjestelmä, mitä pystyy kumppanin suuntaan sitten hyödyntämään? No joo, sehän oikeastaan ehkä me ei niin paljon olla juteltu tästä, niin kuin mitä siellä konepellin alla teillä on näitä. On tästä Mondaysta toki niin kuin tiedän, että tämmöinen on, mutta sehän näkyy parhaiten sillä tavalla, että kaikki vaan niin kuin sujuu. Eli sehän on vähän niin että oikeastaan asiakas ei välttämättä tarvitse tietääkään, että mikä siellä niin kuin on. Se taustajärjestelmä, vaan silloin vaan niin asiat tapahtuu silloin, kun niiden pitää tapahtua. Ja toi oikeastaan yksi pointti oli tuossa, kun sanoit Juho, että Olli tietää, että kauan sulla mihinkäkin menee, tai minkä niin kuin mittaisia tai kokoisia mikäkin projekti on, niin se on ehkä osa sitä myöskin sitä oppimista, että oppii siitä asiakkaasta, kun on siinä arjessa on kuitenkin myöskin paljon semmoista, mikä on niin kuin toistuva luonteista. Vähän samantyyppisiä asioita tehdään. Tehdään esitteitä, tehdään messumateriaaleja, vähän pakkauksia viilataan, niin aina ei muuteta kaikkea täysin, eikä pidäkään, vaan tehdään semmoisia niin kuin hallittuja muutoksia ja hallittua kehitystä, niin silloin kun on niin kuin hyvä ymmärrys siitä, että mikä siellä on taustalla, miksi näin on tehty aikaisemmin, niin se nopeuttaa aika paljon. Silloin se arki nimenomaan pyörii hyvin. Ja silloin se myöskin jättää ehkä tilaa sille enemmän, että sitten voidaan niitä niin kuin isompia muutoksia yhdessä sparrailla pidäkkeettömästi. Niin, ja aikaa tavallaan siihen tärkeämpään hommaan. Hyvä. Hei, kiitos Olli, Tuomas ja Juho. Jo tässä vaiheessa napataan meidän Nea kohta meidän kanssa lavalle, mutta sillä aikaa kun odotetaan Nea tähän, niin meillä on tullut hyvä kysymys. Tiedän, että tähän voitaisiin käyttää seuraava puoli tuntia tähän vastaamiseen, mutta jos oikein tiiviisti vastaisit Olli, että miten kommentoit tähän, kun Anne kysyy, että markkinoinnin toimikenttä on murroksessa tällä hetkellä ja AI-tekoäly muokkaa prosesseja ja käytäntöjä tosi vauhdikkaasti, niin miten te itse varmistatte, että te pysytte näissä kumppanuuksissa tämmöisen kehityksen aallonharjalla koko ajan, niin onko jotain niin kuin hyvin napakkaa ajatusta tähän? Noin yleisesti ottaen, niin täytyy olla hyvin tarkoituksenmukaista tekemistä. Eli tekoäly, me käytetään sitä joka päivä, asiakkaat käyttää sitä joka päivä, niin sieltä on löydettävä ne kärjet, joista eniten on hyötyä. Eli ei voi, niin kuin aallonharjalla on hyvä niin kyllä olla, mutta siellä täytyy myöskin olla paljon niin kuin semmoista tarkoituksenmukaisuuden hakemista, koska ei se, niin kuin, vaikka sitä aikaa jää tämän tehokkuuden kannalta, niin se pitää myöskin pystyä fokusoimaan hyvin tarkkaan. Ja semmoisiin asioihin, mistä siihen kumppanuuteen oikeasti on hyötyä. Ei se kumppanuus ei hyödy siitä, että me käytetään 5 eri tekoälyalustaa tekoälyvideoiden tekemiseen, jos 3 niistä ei pysty siihen tai on sen näköistä, että ei sitä voi käyttää. Tämä on hyvin käytännönläheinen esimerkki, mutta silloin meidän tarvitsee löytää sieltä se joku alusta tai joku, mikä tuottaa sen tarkoituksenmukaisen tekemisen. Niin, ja sehän on renki ja työkalu. Sillä on erittäin paljon merkitystä, että kuka sitä käyttää ja mitä tekoälyä käyttää. Työkaluhan se on työtä. Joo. Juuri näin. Kyllä. Kiitos Olli, Tuomas ja Juho. Teidän kanssa saa varmasti jatkaa keskustelua. Teidän LinkedIn-profiilit löytyy tuosta chatista, ne on sieltä napattavissa. Niin kiitos teille keskustelusta. Puoli tuntia menee ihan vauhdikkaasti, kun päästään aiheen äärelle. Kiitos, kun olitte puhumassa. Nea, mitä meillä tapahtuu ensi viikolla?
Kiitos kaikille. Mä tulin kertomaan ensi viikon Aamukahviseuran sisällöstä ja silloin keskustellaan vastuullisesta mainonnasta ja sitä asiaa tarkastellaan eri näkökulmista. Luvassa on kätevä lista käytännön huomioista, jotka markkinoijan pitää miettiä, jotta vastuullisempaa mainontaa voi alkaa tehdä. Siellä on asiantuntemusta jakamassa Leena Lehti-Martikainen Otava Medialta, Sari Haavisto Haukaheliasta ja Petra Ruonokoski Liikenneturvalta. Eli ilmoittaudu ihmeessä mukaan, saat kutsua siitä myöhemmin tänään. Kiitoksia kaikille ja oikein mukavaa tiistaipäivää täältä meidän Kiitoksia. Kiitos. Moikka! Moi. Moi.